Foreign Service Institute, Conversational Finnish, Workbook, Unit 14. Exercise 1 is not recorded. Exercise 2, example. Suotta anteeksi, että en ole aikaisemmin kirjoittanut. Suonet anteeksi, että en ole aikaisemmin kirjoittanut. Me olemme Suomessa vuoden. Me lienemme Suomessa vuoden. Suomi vie vielä puutaloja Afrikkaan. Suomi vienee vielä puutaloja Afrikkaan. Te ymmärrätte asian nyt paremmin. Te ymmärtänette asian nyt paremmin. Kaikki saavat veron palautukset tässä kuussa. Kaikki saanevat veron palautukset tässä kuussa. Reagan tulee valituksi presidentiksi. Reagan tulee valituksi presidentiksi. Reagan nimittää Schulzin ulkoministeriksi. Reagan nimittänee Schulzin ulkoministeriksi. Ruotsi ei liity NATOon. Ruotsi ei liittynyt NATOon. Helsinki ei toteuta Aallon suunnitelmaa. Helsinki ei toteuttane Aallon suunnitelmaa. Suomi ottaa käyttöön kesäajan. Suomi ottanee käyttöön kesäajan. Me tapaamme hänet illalla. Me tavannemme hänet illalla. Pojat ovat hiihtämässä. Pojat lienevät hiihtämässä. Kalle viettää lomansa meren rannalla. Kalle viettänee lomansa meren rannalla. Exercise 3. Example. Kokous pidetään ilmoitettuna aikana. Kokous pidettäneen ilmoitettuna aikana. Asiasta kuullaan pian. Asiasta kuultaneen pian. Sopimuksesta päätetään vielä tänä iltana. Sopimuksesta päätettäneen vielä tänä iltana. Schulz nimitetään ulkoministeriksi. Schulz nimitettäneen ulkoministeriksi. Itsenäisyyspäivää vietetään suurin juhlallisuuksin. Itsenäisyyspäivää vietettäneen suurin juhlallisuuksin. Asiasta ei puhuta vielä viikkoon. Asiasta ei puhuttane vielä viikkoon. Neuvostoliiton ei uskota hyökkäävän Puolaan. Neuvostoliiton ei uskottane hyökkäävän Puolaan. Lupaa koiran viemiseen pyydetään pian. Lupa koiran viemiseen pyydettäneen pian. Presidentti kutsutaan kunniavieraaksi. Presidentti kutsuttaneen kunniavieraaksi. Päätöksestä saadaan tieto jo tänä iltana. Päätöksessä saataneen tieto jo tänä iltana.
Lainaa annetaan vain niukanlaisesti. Lainaa annettaneen vain niukanlaisesti. SALT-neuvotteluja jatketaan ensi vuonna. SALT-neuvotteluja jatkettaneen ensi vuonna. Helsinki-sopimusta noudatetaan kirjaimellisesti. Helsinki-sopimusta noudatettaneen kirjaimellisesti. Exercise 4. Example. Kuulen asiasta ajoissa. Lienen kuullut asiasta ajoissa. Asiasta kuultaneen ajoissa. Asiasta lienee kuultu ajoissa. Lienemme kotona sinä iltana. Lienemme olleet kotona sinä iltana. Pekka uskonee minua. Pekka lienee uskonut minua. Asia lienee esillä kokouksessa. Asia lienee ollut esillä kokouksessa. Käynnämme Saksassa matkan varrella. Lienemme käyneet Saksassa matkan varrella. Asiasta neuvoteltaneen SALT-kokouksessa. Asiasta lienee neuvoteltu SALT-kokouksessa. Juhliin saataneen kutsu. Juhliin lienee saatu kutsu. Hänestä pidettäneen kovasti. Hänestä lienee pidetty kovasti. Kauppasopimuksesta keskusteltaneen presidentin vierailun yhteydessä. Kauppasopimuksesta lienee keskusteltu presidentin vierailun yhteydessä. Juhannusta vietettäneen pakanallisena juhlana. Juhannusta lienee vietetty pakanallisena juhlana. Tuontilupaa pyydettäneen kauppaministeriöstä. Tuontilupa lienee pyydetty kauppaministeriöstä. Exercise 5. Lienee jo vuosi vierähtänyt siitä, kun viimeksi kirjoitin. Ja vielä päivä kääntynee viikoksi, ennen kuin tämä kirje pääsee lähtemään. Lienet kuullut, että Maija on nyt Suomessa koulussa. Hänen piti palata kotiin kesäkuun alussa. Mutta nyt hänen tulonsa siirtynee elokuuhun. Pitäneekö parempana Suomen kuin Washingtonin kesää, vai halunneeko levätä ja rentoutua siellä pitkän kouluvuoden jälkeen? Hänet lienee kutsuttu moneen paikkaan vierailemaan. Tietäneekö itsekään, mitä haluaisi tehdä? Muuten tänne kuuluu aika rohkaisevia uutisia. Saanemme taas uusia oppilaita. Mikä merkinee kahta seikkaa? Poliittiset tuulet muuttuvat, tai setä Samuli hellittää rahapussin naruja. Exercise 6. Example. Presidentti puolisoineen kunnioitti tilaisuutta läsnäolollaan. Presidentti ja hänen puolisonsa kunnioittivat tilaisuutta läsnäolollaan. Tulen vaimoineni. Vaimoni ja minä tulemme. Suomen kesää valoisine öineen on jäänyt lähtemättömästi mieleeni.
Suomen kesä ja sen valoisat yöt ovat jääneet lähtemättömästi mieleeni. Talo myydään irtaimistoineen. Talo ja sen irtaimisto myydään. Tyttäreni ystävineen vietti lomaan mökillämme. Tyttäreni ja hänen ystävänsä viettivät loman mökillämme. Koulu opetusohjelmineen on ankaran arvostelun kohteena. Koulu ja sen opetusohjelma ovat ankaran arvostelun kohteena. Virtanen muuttaa perheineen Helsinkiin. Virtanen ja hänen perheensä muuttavat Helsinkiin. Myytävänä kanarialintu häkkeineen. Myytävänä kanarialintu ja sen häkki. Exercise 7. Helsinki kaunine puistoineen tervehtii Suomeen saapuvaa matkailijaa tämän lähestyessä Etelä-Satamaa. Kun laiva matkustajineen on saapunut onnellisesti laituriin, turistiautot oppaineen ovat valmiina kiertoajeluja varten. Senaatin tori puhdastyylisine rakennuksineen herättää aina ihastusta. Tuomiokirkon portailla istuu joukko nuoria sydänystävineen tai opiskelutovereineen. Kauppatori kukkineen ja hedelmineen hehkuu väriloistossaan. Kappeli soittokuntineen houkuttelee asiakkaita. Helsinkiä valkoisineen rakennuksineen kutsutaankin Pohjolan valkoiseksi kaupungiksi. Exercise 8. Example. Presidentin puhuessa ihmiset ovat hiljaa. Kun presidentti puhuu, ihmiset ovat hiljaa. Presidentin puhuttua läksimme kotiin. Kun presidentti oli puhunut, läksimme kotiin. Minun puhuessani kukaan ei kuunnellut. Kun puhuin, kukaan ei kuunnellut. Puhuessani nousin seisomaan. Kun puhuin, nousin seisomaan. Puhuttuani läksin kotiin. Kun olin puhunut, läksin kotiin. Puhuttuaan presidentti lähti kotiin. Kun presidentti oli puhunut, hän lähti kotiin. Minun puhuttuani ihmiset osoittivat suosiotaan. Kun minä olin puhunut, ihmiset osoittivat suosiotaan. Oppilaat kirjoittivat opettajan puhuessa. Oppilaat kirjoittivat, kun opettaja puhui. Opettaja kirjoitti puhuessaan. Opettaja kirjoitti, kun hän puhui. Hänen puhuessaan alkoi sataa. Kun hän puhui, alkoi sataa. Exercise 9. Example. Pekan lähtiessä satoi. Kun Pekka lähti, satoi. Pekan lähdettyä satoi. Kun Pekka oli lähtenyt, satoi. Hänen lähdettyään löysin avaimet. Kun hän oli lähtenyt, löysin avaimet. Lähtiessäni otin sateen varjon. Kun lähdin, otin sateen varjon. Lähtiessäni sataa.
kun minä lähden sataa. Lähdettyäni muistin sateen varjon. Kun olin lähtenyt, muistin sateen varjon. Lähdettyään hän muisti avaimet. Kun hän oli lähtenyt, hän muisti avaimet. Lähtiessään hän muisti avaimet. Kun hän lähti, hän muisti avaimet. Hänen lähdettyään minä muistin avaimet. Kun hän oli lähtenyt, minä muistin avaimet. Sammuta valot lähtiessäsi. Sammuta valot, kun lähdet. Lähtiessämme aurinko paistoi. Kun lähdimme, aurinko paistoi. Exercise 10. Example. Huomasin hänen istuneen. Huomasin, että hän oli istunut. Uskon hänen tulevan. Uskon, että hän tulee. Kuulin hänen tulleen. Kuulin, että hän oli tullut. Luulin hänen maksaneen. Luulin, että hän oli maksanut. Uskon hänen maksavan. Uskon, että hän maksaa. Tiedän hänen käyvän täällä. Tiedän, että hän käy täällä. Sanoin hänen käyneen täällä. Sanoin, että hän oli käynyt täällä. Luulen hänen soittavan. Luulen, että hän soittaa. Totesimme hänen soittaneen. Totesimme, että hän oli soittanut. Huomasin hänen nukkuvan. Huomasin, että hän nukkui. Uskoin hänen nukkuneen. Uskoin, että hän oli nukkunut. Näin hänen istuvan. Näin, että hän istui. Fill-in exercise 11 is not recorded. Exercise 12. Varkaus 3.5. Tie oli poikki ja liikennepysähdyksissä, henkilöauton ja kuorma-auton ajettua yhteen, Viitostien ja Pieksämäentien risteyksessä Varkaudessa lauantaina. Helsinkiläinen Toivo Karttunen sai aivotärähdyksen ja ruhjevammoja rajussa yhteenajossa. Kuorma-autoa ohjannut Leo Hirvijärvi ei kertomansa mukaan huomannut rekka-auton perässä Kuopion suuntaan ajanutta pientä henkilöautoa, vaan lähti ylittämään etuajo-oikeutettua Viitostietä Pieksämäelle päin heti rekka-auton ajettua ohi. Henkilöauto murskautui romuksi törmätessään kuorma-autoon. Autossa yksin ollut Karttunen säilyi hengissä kuin ihmeen kaupalla. Kuorma-auto suistui viereiselle pellolle katkaistua mennessään paksun puhelinpylvään. Karttusen saatua ensiapua hänet vietiin Varkauden keskussairaalaan. Hinausauton saavuttua paikalle noin tunnin kuluttua liikenne pääsi jatkumaan normaalisti. Exercise 13. Example. Eläkäämme vapaina. Eletään vapaina. Älkäämme eläkö orjuudessa. Ei eletä orjuudessa. Uskokaamme tulevaisuuteen.
Uskotaan tulevaisuuteen. Älkäämme antako periksi. Ei anneta periksi. Tehkäämme työtä Suomen hyväksi. Tehdään työtä Suomen hyväksi. Älkäämme väsykö. Ei väsytä. Taistelkaamme viimeiseen mieheen. Taistellaan viimeiseen mieheen. Älkäämme päästäkö vihollista asemiin. Ei päästetä vihollista asemiin. Kiittäkäämme ja rukoilkaamme. Kiitetään ja rukoillaan. Muistakaamme menneitä aikoja. Muistetaan menneitä aikoja. Antakaamme asian jäädä silleen. Annetaan asian jäädä silleen. Juokaamme Suomen mallia. Juodaan Suomen mallia. Exercise 14. Example. Ostakoon itse auton. Auto ostettakoon. Älköön ostako itse autoa. Autoa älköön ostettako. Tehköön työn huolella. Työ tehtäköön huolella. Vuokratko talonsa. Talo vuokrattakoon. Myyköön itse autonsa. Auto myytäköön. Neuvotelkoot asiasta. Asiasta neuvoteltakoon. Älköön käyttäkö vesakkomyrkkyjä. Vesakkomyrkkyjä älköön käytettäkö. Tulkitkoon lakia varovasti. Lakia tulkittakoon varovasti. Älköön luottako viholliseen. Viholliseen älköön luotettako. Luottakoot Jumalaan. Luotettakoon Jumalaan. Exercise 15. Talvella kerran rupesi Hölmölästä loppumaan suola. Siitä suola-asiasta, kun hölmöläiset sitten keskenään neuvoa pitivät, niin jopa keksivätkin keinon, joka heidän mielestään oli sangen viisaasti ajateltu. Näin hölmöläiset nimittäin päättivät, ja kaikessa seurakunnassaan tiettäväksi julistivat. Koska suolaa suunnattoman suurella vaivalla ja rahan menetyksellä ynnä paljon aikaa hukkaamalla, on kaukaa meren rannalta kaupungista täytynyt ostaa. Ja tänne hevosella vedättää. Niin tehtäköön nyt sillä tavalla, että me hölmöläiset tästä lähin omine suoloinemme toimeen tulemme ja elämme. Päätetty on nyt sen tähden niin, että minkä verran itse kullakin vielä suolaa hallussansa on, se siemeneksi talteen otettakoon ja yhteiseen peltoon kylvettäköön, jotta siitä syksyllä monenkertaisen suolasadon korjata saamme. Päivänä muutamana kuitenkin tapahtui onnettomuus. Pääsi näet jostakin hevonen sinne suolapeltoon irralleen juoksentelemaan ja kalliita oraita tuhoamaan. Tuli nyt äijien tuumiskeltavaksi kiperän kapera ja kaperän kiperä mutkallinen kysymys, että kuinka se villitty hevonen saataisiin ajetuksi pois niin taitavasti, ettei ajaja samalla tällaisi peltoa. Kokonainen ruokaväli, kun oli tuumiskeltu, niin tehtiin sen kaltainen päätös, että haettakoon tukevat paarit, hevosen karkoittaja nouskoon paareille seisomaan,
ja 4 vahvaa miestä kantakoon sitten hevosen karkottajaa niillä paareilla pitkin peltoa. Sillä tavalla tehden ei hevosen karkoittajan tarvinnut askeltakaan pellolla astua ja jaloa kasvullisuutta tallata. This is the end of recorded exercises, workbook, conversational finish. No finish. No finish. No finish.